Oletko siellä ajan maailmassa? Silloin kun et ole pelkoa kuunnellut, vaan ajatuksesi on ollut toivoa täynnä. Lukenut sitä, miten tiede jo tutkii. Ja on moneen kertaan todistettu, että motivoituneella potilaalla on mahdollisuus parantua vaikka mistä. Sellaista sairautta ei ole olekaan. Jos potilas on halukas ja motivoitunut parantumaan. Oletko kuullut? Ja nyt, että sinä pääsisit siitä riippuvuudesta, että se on parantumaton. Niin sallisitko elää täysin täysillä? Jokainen hetki. Muistaen, että ilo parantaa. Ilo parantaa. Ilo parantaa. Siispä nauran, iloitsen, leikin. Ja samalla hoitelen sitä pikkuhiljalleen. Sitten olenkin sen pian jo unohtanut. Älä mittaa aikaa, vaan muista, että ilo parantaa. Maailma on täynnä lukemattomia kertomuksia myös sieltä varmuuden, luottamuksen, viisauden ja voiman ja kokemuksien kautta tulleita kokemuksia, joissa on parantunut, kun on löytänyt itsensä onnelliseksi tekemisen. Muistamisen. Itsessään tekeminen ei ole, mutta kun tekemisen kautta on ilo, niin silloin ilo ja kiitollisuus lähtevät kumpuamaan ja parantamaan. Vailla mitään odotuksia. Entäpä jos ottaisit maailman niin kuin pieni viaton lapsi. Sallikaa lasten tulla minun tyköni, sillä heidän on taivasten valtakunta. Haluaisitko iloita? Kovasti. Mitäpä jos yhdessä aamulla aloitettaisiin? Tämä tähtisilmä aloittaa tämän päivän, mutta nyt ilolla. Ja tekee parhaansa itsensä kanssa, että muistaa ilon. Ja kun ilta tulee, niin ilon ja kiitollisuuden kokemuksia on palautunut mieleen. Ja sitten taas saa kiittää. Kiitos kaikista näistä ilon kokemuksista. Tällaista tämä vapaus ja onnelliseksi itsensä tekeminen näyttää olevan. Auttaisiko tämä? Sinulla on jo kokemusta, että se on alkanut parantumaan. Minä opastan, autan ja ohjaan. Sillä minä tiedän jokaisen sinun jokaisen ajatuksen. Aivan jokaisen, koska minä kuljin edellä. Viitottaa sinulle jokaiselle tietä, että sen minkä minä tein, kun minä luotin, kiitin ja tein itseni onnelliseksi. Samalla kun pyysin isältä jatkuvasti opasta, viitoita, laita lyhdyt tielle, minä tulen kotiin. Niin samalla tapaa jokaisella on mahdollisuus muistaa. Vain ne kokemukset tuovat, niin kuin aikanaan Arkin on puhunut, että ihmiset muistavat vain äänitsekin vain ne kokemukset, joissa ei ollut ilo. Se tarkoittaa juuri sitä, että menneet kokemukset eli ego. Se on kokemusten yhteissumma. Kaikki ne laadullisuuksineen.
Kaikki ne hurjine pelkoineen. Pelko koittaa torjua kaiken. Koska se tarkoittaa sitä, että pelko muuttuu merkityksettömäksi, jos sinä muistat rakkauden rajattoman mahdollisuuden, ilon ja kiitollisuuden. Mitäs velkaa silloin pelolla on? Se on kuin pieni hiiri, joka potoaa mereen. Haluaisitko ajatella siten, että tämä diagnoosikin sinussa, sinä parannat itse itsesi muistamalla kiitollisuuden, muistamalla ilon, leikkien kuin pieni lapsi. Jokainen hetki on uusi. Huomista en ole vielä kokenut. Siis se on puhdas, joten minä saan sen leikkiä lapsen kaltaisella ilolla.